järjestetyssä kansainvälisessä Grand Prix-kilpailussa. Runsaslukuinen yleisö saikin sitä, mitä oli tullut hakemaan. Voimamies mittelöt ovat yleisöön menevää kirjaimellisesti isojen miesten pitämää showta, missä raavaat lihaskimput pistävät peliin kaikkensa. Ja sopivana höysteenä löytyy myös pehmeämpiä muotoja. Tämänkertaisen kisan suolana oli haastekilpailu, missä Toni Viikinki Halme oli uhannut voittaa voimamiehet yhdessä varsinaisen kilpailun kuudesta lajista. Mä oon valmis aina ottamaan vastaan uusia haasteita. Ja sehän se elämän eliksiiri on. Uskallatko mennä sinne vai jäätkö himaamaan ihmettelemään ja sanoa, että no, olisin mäkin ehkä voinut. Itse Grand Prix-kilpailussa johtoa piti viiden lajin jälkeen toissavuoden maailmanmestari Jouko Ahola, joka tässä runnoo viikinkipunnerruksessa 14 kertaa painot ylös. Samassa lajissa myös Viikinki Halme yritti todistaa olevansa uhonsa mittainen voimamies. Painot nousivat ylös 13 kertaa, joten suurille sanoille riitti myös katetta. Tosin tarkkasilmäisimmät katsojat huomasivat, että Viikingillä oli tangossa muutama levypaino muuta vähemmän. Missä ja milloin Viikinki Halme uhoaa seuraavaksi? No, tietysti heti täältä lähtee se tulla hallissa.